maanantaitunnelmia kotiin siis tosiaan päästy. Ja aika tosiaan väsynyt olon tuosta viikonlopusta, että vaikkei mekä vappuun juhlittu niin oikeastaan mitenkä. Perjantaina käytiin kyllä baarissa. Olin kuskina ja lupasin hakea pojat kotiin. Ja sen verta kävin ihmisten ilmoilla, mutta muuten meni niin kuin... Ja se perjantai-lauantain välinen yö venähti kyllä todella pitkäksi. Ja se verotti lauantai-päivästä todella paljon. Ja varmaan sen takia nyt onkin vähän sit sellainen muutunut olo, että kun ei ole saanut sitä unirytmiä oikein kiinni ja viime yö meni tosi huonosti nukkuessa, niin kyllä tämä tästä. Ja mulla on tosiaan semmoinen olo, että toi vapaasyöntiateria niin teki kyllä tehtävänsä, että tunnen kyllä kropassa niin, että kiristyy. Kamojen purkamista viikonlopun jäljiltä ja sitten ruokakauppaan tekemään viikon ruokaostokset ja hakemaan yhteistyöpaketti. Kaamin kanssa taas tulossa yhteistyöt. Kiva pitkästä aikaa. A few moments later. Oh my goodness. Oh my goodness. Onks tää semmoista, että mä voin low calorie? Oh my god. Ei oo todellista. Oh my goodness. Holy fucking. Itse miksi mä aukostin tätä äsken? Mä olisin voinut tehdä puuroa. Ihana seikkeri. Oi, että kun söpö. Toi on uutta. Tota mä en oo maistanut. Tota mä oon maistanut. Nää on kyllä hyviä. Kiitos Kaami. Kiitos. Jälleen kerran. Ja meillä on löydetty sopiva paikka olla. Onko siellä hauskaa? Tää ei oo ehkä ihan optimaalinen valohtus tälleen, että jos haluaa mennä nukkuun. On ehkä vähän turha valoisaa. Pakko koittaa saada. Pakko myöntää, että vähän on helpottuneempi olo, kun sai vähän suunta tyhjimmäksi. Saatoin tässä kärsiä ehkä viikonlopun yli pienestä turvotuksesta ja ummetuksesta ja on helpottunut olo. Mielenkiinnolla haluan myöskin tsekata, että onko paino kenties eri kuomulla. Puoli kiloa lähti. Mulla oli tosiaan siis aamulla niin aamupaino 57.1. Joten puolen kiloa tippu. Sitten vähän sein unboxalta. Täältä tuli kaikkea tukkajuttui. Tuli tämmönen overnight kiharien härpäke. Mulla on vähän vastaava jo itselläni, mutta mä halusin tällaisen, missä on... Tai jotenkin tää vaikutti paremmalta. Ja taikohan tää maksu varmaan tyyliin 3 euroa.
Ripset. Siellä on jo heti joku juttu tuolla noin, mutta ei se mitään. Nää vaikuttaa kyllä tosi tosi hyviltä. Oho, ei tarkenna oikein. Ja pahoittelen mun sormia. Mulla on ollut pientä stressiä ja olen niin tosiaan mulla on ollut pientä stressiä, niin sitten pureskelen siitä hyvästä sitten sormet rikki. Mut joo, nää vaikuttaa tosi kivoilta. Joo. Ja mahtako nää maksaa edes euroa. Sitten vähän suoraa tukkaa ja siksi tilasin myös sitten kahta eri väriä. Kun en tiennyt, että kumpi näistä on niinku sopiva. Mut mä veikkaisin, että tää on. Eli jos tää on hyvä, niin mä tilaan sitten ehkä lisää. Ja sitten mä myyn ehkä tän pois. Ja sitten sama setti kahdessa muussa hiuksessa. En oikein tiennyt, että kumpi sävy on oikea, niin siksi kaksi. Koska siis nämähän ei ole hinnoilla pilattu. Ja näähän on siis synteettistukkaa ja täällä on jo yksi auki. Mielenkiintoista! Vlog day! Keskiviikko. Nyt on keskiviikkopäivä ja tälleen niin kuin ihan randomisti aloitan vaan, koska kävin äsken Royal Fitness and Wellness. Täytyy tarkistaa tuo nimi. Tarkistettua niin Royal Wellness and Fitness hierojalla. Kävin, mulla oli pinnikin tulossa, oikein mahtavaa. Tosiaan on tässä nyt jonkun aikaa potenut todella pahaa puolieroa ja epätasapainoa. Mun vasen puoli on paljon korkeammalla kuin oikea puoli. Ja mä sitten ajattelin, että nyt Petra sun on pakko tehdä jo jotain, koska tälleen kun itse joutuu todella paljon katsomaan omaa kuntoaan ja kuviaan ja kaikkea, niin siis nyt rupesi niin paljon pistää silmään se puoliero ja mä ajattelin, että tällä asialla on nyt pakko jotain tehdä. Eilen sitten vain katsoin, että kenelle saa nopeiten aikaa ja selailin ja tää Royal nousi sieltä sitten esiin. Mä oon törmännyt häneen Instagramissakin joskus. Ja sitten katsoin vaan, että paljon hyviä arvosteluja. Ja just sitä, että mä itse henkilökohtaisesti tykkään, että kun tehdään urheiluhierontaa ja tehdään niinku tällaiselle kropalle, kuin minäkin omistan, että tuota lihasta niin kuin alkaa jo oleen, niin jotenkin sitä niin kuin vaatii sellaista käsittelyä kanssa, että se oikeasti tuntuu se käsittely joltain, koska semmoisella niin kuin läppimisellä mä en ainakaan ole ikinä saanut minkäännäköistä tulosta, että mun ei jumit aukea sillä ollenkaan ja se kroppa niin kuin pysyy samana, että sitä helpotusta ei tuu, niin ajattelin sitten, että käyn ainakin testaamassa, kokeilemassa, miltä hänen käsittelynsä tuntuu. No 45 minuuttia ja ottaen huomioon tämän, kuin pahassa kunnossa oikeasti mun kroppa on, niin mehän ei paljon saatu aikaiseksi. Olen hyvin likainen takistani. Niin mehän ei kyllä paljon saatu tehtyä. Et saatiin semmonen kosketus siihen, että kuinka jumissa sitä ollaan, kuinka pahoja paikkoja minulla on, että niska saatiin kyllä aika kivasti auki. Joo, sitten mä kyllä tykkäsin. Ei tuntunut mitenkään kivalta, mutta voin kertoa, että on kyllä hyvä olla. Ja koska omistan aika korkean kipukynnyksen, siis sillä, että mua saa kyllä oikeasti hieroa, ja voi päästä niin kirosanojakin, mutta mä kestän sen. Koska mä tiedän sen, että sen jälkeen niin oikeasti kroppa tuntuu paljon paremmalta. Sellainen keskiviikkopäivä tämä. Nyt seuraavaksi kauppaan. Lidlista hakee vähän täydennystä ja himatskuukkeliin.
se on vaan parempi, että lakkaa kuvaamasta. On vähän rähjääntyneen näköinen, ihan siis ihan hirveän näköinen. Mut se on ihan hyvä, että pystyy itse itsestään sanoa suoraan totuuden. Sellaiset torstaitunnelmat. Tää päivä ei oo ollut mulla hyvä päivä. Mä voin ehkä avata sit sitä kotona vähän paremmin. Nyt haken vähän lisäravinteita. Vähän on päässyt loppumaisillaan, sanotaanko mieluummin niin. Ja sitten helpotusta tuohon vatsan hyvinvointiin. Katsotaan, löydänkö mitään. No ei ihan täydellisesti löytänyt kaikki, mutta tätä mä löysin. Joo, ja sitten mä löysin poikaystävälle EAA tähän toivoi. Treenijuomaa, niin tällainen. Ja nyt sitten oma matka jatkuu tästä Prismaan, koska Prismastakin löytyy yllättävän paljon yllättävän hyviä tuotteita, niin käydään nyt vielä katsoa sieltä sitten, josko sieltä löytyisi. Niin ei tarvitsisi tilaa verkkokaupasta, kun mä tykkään. A few moments later. No joo, kyllähän sieltä sitten onneksi löytyy, että CLA:ta etsein. Ja itse asiassa siis Lifeista löytyy, eli toi Life, mikä on tuossa Prisman yhteydessä, niin sieltä sitten löydän oikeastaan hyvinkin paljon kaikkea sellaista, mitä tarvitsen. Se mahdollistaa sen, että mun ei tarvitse välttämättä odottaa verkkokaupan toimituksia, että jos mun tekee mieli jotain, niin mä käyn sen heti hakkeen. Tai jos mulla on joku just loppu, niin mä saan sen heti haettua. Ehkä ainut huono puoli tuossa Lifeissa on se, että se on aika tyyris. Siellä on aika kallista noi lisäravinteet. Mut nyt on ainakin kaikki, mitä oli tarkoituskin löytää. Ihan randomisti olin tälleen pistämässä paitaa päälle, kun tulin sit vaan tähän peilin eteen ja katsoin silloin, että aa, terve! Moikku! Moi! Siis, okei, mä selitän. Koska siis mulla oli tuossa hetki sitten vielä aivan järkyttävä, siis niinku suoraan sanottuna läskiolo. Ihan siis, ihan niinku mua ahdisti mun makkarat tuossa niinku keskivartalolla ja mä olin just syönyt niinku riisipuuroa ja mulla oli jotenkin tosi turvannut olo ja niinku ihan hirveä olo. Semmoinen niinku, että meinaatko ihan oikeesti olla kuukauden päästä lavalla? Meinaatko? En mä tajuu, mihin se hävisi. Niinku mitä hittoa? What is this? What is this? Mulla saattaa niinku olla jonkun aikaa semmonen tosi nesteinen olo ja tosi semmonen niinku todella epämukava olo. Todella huono olo niinku henkisesti. Ja sit hetken päästä tulee jotain tällaista niinku. Welcome to my life. Mä en ihan oikeesti tajua tätä juttua. Mikä tätä mun kroppaa vaivaa? Mikä sun ongelma on? No siis, voin kertoa, että ei todellakaan oo alintapainoa. Otin kuntokuviakin töitten jälkeen ihan silleen väkipakolla, kun mä ajattelin, että mä en oo nyt tällä viikkoa vielä ainuttakaan kuntotsekkiä tehnyt. Ja mä tein sen siinä silloin tosi nesteisenä. Tosi nesteinen olo oli. Ja katsoin kuviakin silleen, että I don't like it. Ja nyt mä voisin tehdä sen uudestaan, jos mä voisin. Tai siis voisin, mutta en viitsi nyt tehdä, koska lähden salille.
Mut siis niinku voi luoja. Otin vähän posejakin siinä treenin jälkeen, kun tuntui hyvältä. Ja peilistä kun katsoi, niin näyttikin jopa hyvältä. Nyt seuraavaksi suihkuu ja sit ruokaa. Ja se on vaan semmonen yksi juttu, mikä painaa nyt vähän mieltä. Että tällä ei kun on niinku yksilöurheilija ja tekee tätä yksin. Ja tommonen kisaaminenkin, niin sehän on niinku loppujen lopuksi aika tyyristä hommaa. Niin kaikki niinku plussa on niinku aina eteenpäin ja kaikki pienikin tukeminen on aina niinku tukemista tavalla tai toisella. On se sitten rahallisesti tai tuotteellisesti tai mitä ikinä se onkaan. Ja tuossa nyt yhdestä ensimmäisestä paikasta sitten jo vähän kysyin, että lähtisikö tukemaan. Ja vastaus oli sitten, että ei. Ja musta vähän tuntuu, että sitä kysymystä ei oikein niinku ymmärretty, että kyse on niinku urheilijan tukemisesta, vaikka rahallisesti tai jotenkin palveluiden kautta. Ja siinä sitten vedottiin vaan siihen, että ei saa asiakkaita sillä tavalla. No se ei ollut se mun tarjous. Mä en tarjonnut asiakkaita heille, vaan tarjosin sitä tukea niin kuin vaan itselleni. Että totta kai niin kuin, sitten jos vaikka menestyy, niin sitten pystyy just niin kuin sillä tavoin sitä mainostaa että, ja kiittämään. Niin kuin, että jos sitä menestystä tulee, niin pystyy niitä sponsoroijia sit niinku tuomaan esiin, listata niitä ja jotkut voi ehkä siitä sit ottaa koppia, että okei, että tuolla kilpailijalla on tollainen taustajoukku tuolla takana, ketkä niinku on saanut sen tuohon pisteeseen. Mutta että mä otin myöskin sen asenteen, että mä en mitään menetä, vaikka mä nyt tässä näin kyselisin kaikilta tällaisilta, ketkä nyt vähänkään on jossain tekemisissä niin kuin sen kanssa, että mä sinne lavalle pääsen, niin en menetä siellä mitään. En yhtikäs mitään menetä. Päinvastoin voin vaan sitten niin kuin saada. Mutta ei se mitään. Ei se mitään. Seuraavaa kalaa onkin sitten vaan, niin kuin, että ei se nyt tuohon yhteen niin kuin kaadu. Että tämä maailma on täynnä kaiken näköisiä muitakin yrityksiä ja palveluita ja semmoset miettiä tällä kertaa. Katsotaan taas sitten, mitä seuraavalla kerralla on näihin tunnelmiin tältä erää. Mä oon niin rähjääntyneen näkönä. Suoristi vähän tukkaakin. Mä en juurikaan enää nykyään lämpökäsittele mun hiuksia ja anna niitä oikeasti olla vaan. Nyt vähän tykkäsin suoristaa. Matka kohti poikaystävän luokse. Vissiin tarkoitus tänään mennä salille. Mulla ei ole tänään salipäivä, mutta jos hän haluaa lähteä salille, niin mä lähden kyllä kaveriksi. Ja mä otan sitten aerobisia ja huollan kehoa. That's my plan. Jos mennään.
A few moments later. Sunnuntaita. Vietetään äitien päivää. Mun ei ole taaska tullut. Mä jotenkin tosi huono nyt kuvailee tällä viikonloppuina mitään vlogia, kun on kuitenkin poikaystäväni kanssa ja ei me oikein tehdä mitään ihmeellistä. Et eilen käytiin Porissa sen verran, että käytiin puuvillassa ja joo, ei mitään ihmeellistä. Mä tässä istuskelen tietokoneen äärellä ja laskiskelin mun painojen keskiarvoja, kun niin kuin mä oon jossain aikaisemmassakin videossa niin kertonut just sitä, että kun mä oon vähän jotenkin raastaa toi painojunnailu, että kun se sahailee. Mut sen takia olisi tosi tärkeää, että ottaa niitä niin kuin aamupainoja esimerkiksi joka päivä. Että vaikka se ottaa sen sitten vaikka silmät kiinni, mutta kunhan sen ottaa. Koska sitten kun niistä lasketaan se keskiarvo, niin siitä näkee sen todellisuuden, että mikä sun keskitiputus on per viikko. Ja nyt kun mä laskin ne keskiarvot. Niin, siis mullahan on tippunut ihan täydellisesti tää paino. Eli sen 0,5 kiloa per viikko. Et ok, silloin kun sairastin koronan, niin sillä viikkoa mun tippuu 2 kiloa.
Ja se, ei ole, se on jatkanut siitä kyllä sit sitä laskua. Et se nousi kaksi viikkoa sen jälkeen, eli heti kun mä pääsin takaisin treeneihin, niin se hiukan nousi, mutta ei ollut mitään, ei ollut sitä 2 kilon nousua enää, että se nousi sitten jonkun kilon verta ylös. Ja se oli siinä sitten sen 2 viikkoa, ja sitten se lähti siitä sit kyllä taas tippuun. Et hyvä vauhti kyllä, ihan hyvä vauhti, ei tässä nyt ole niinku mitään hätää oikeasti. Toi helpotti itseä, ja nyt mä ajattelin, että okei, että mä oikeasti otan sen aamupainon joka aamu, vaikka vähän ahdistaisi katsoa sitä lukua, mutta nyt vaan niinku aivot narikkaan siitä luvusta, kirjat vaan ylös reippaasti, ja sit lasket keskiarvon. Ja helpotti omaa oloa suunnattomasti. Mutta vähän ehkä niinku harmittaa sinänsä, että nyt ei ole alinta painoa tällä viikkoa ollut sillai, eikä ollut tänään alin paino, koska mulla oli pieni haave siinä, että kun menen tänään tosiaan mummuu katsomaan äitini kanssa ja toivottamaan hyvää äitienpäivää, niin oli pieni haave siitä, että olisi voinut ehkä pitää vapaaterian tänään, mutta nyt pidetään vaan pinnakireellä, tai siis niinku pidetään nyt sit vaan niinku tiukka kuri tässä näin, että ei, nyt ei oteta sitten vapaa-ateriaa, että mennään omilla ruuilla sitten sinne. Ja onneksi mulla on äiti ja mummu ymmärtää kyllä mun jutut, niin ei tässä mitään. Katsotaan ensi viikolla sitten uusiksi tilannetta. Mutta semmonen tilannekatsaus tällä kertaa. A few moments later. Mulla nyt sit vaihtuikin mieli siihen yhteen vapaa-aterian tänään. Tossa kun mä otin kuntokuvia ja tosiaan sitten ynnäsin vielä noi keskivertolukemat noista painoista, niin tuli semmonen fiilis, että joo, kyllä tänään voi kotiruokaa syödä sen yhden aterian verran ja pieni tankkaus. Ei iso. Lopettelen tätä blogia nyt tähän. Nyt on maanantai 9. päivä ja uusi viikko alkaa. Viikonlopussa ei ollut mitään ihmeellistä. Samaa vanhaa mitä aina ennenkin. Tosiaan eilen äitienpäivää juhlittiin ja kävin äitini kanssa mummun tykönä. Käytiin siellä syömässä ja tosiaan söin yhden vapaa-aterian. Siellä oli mummo tehnyt kalakeittoa ja sitten oli vähän kakkoa myöskin tarjolla, niin otin molempia. Ja tänään aamulla niin oli paino tippunut eilisestä aamupainosta, eli mielenkiintoista nähdä sitten, että mikä huomisen aamun paino on, kun tänään on nyt sitten vielä lepopäivä. Väsyttää aika paljon. On ollut aika raskas työpäivä ja tää oli ihan hyvä veto, että tulee tähän sohvalle Vikin kanssa. Joo. Ei mitään, kun kiitos, että katsoit taas. Ollaan taas yksi viikko lähempänä kisoja ja seuraavan videon, mitä se sitten ikinä onkaan. Päätän tämän tähän. Kiitoksia oikein paljon. Moikka.